jokaisessa paikassa, missä on, niin siellä on aina kaksi. Tuolla on! Löytys! Joo, yksi löytys. Tässä näkyy totton toi talo. Totton kiel. Kiitäni kuolta, mä ruutin tästä. Mä etikö jäi jäi pattiin? Kato sitä karttaa. Voisiko se olla tuo pulman takaa? Mut tuntuu, että mulla on kaikki. Eikö teillä on kaikki?